No voi hemmetti. Tai siis, että tervetuloa Elektroniikka TV:n suoran lähetyksen pariin. Odottakaapas vielä pieni hetkinen. Apua! Sä petsi täällä kuuluu minun äänenikin taustalla. Juu. Milloinkohan minä saisin tämänkin jutun korjattua, apua, kun aina tämä sama ongelma joka viikonloppu nykyään. Jee. Pitäisi jaksaa laittaa kuntoon tämä homma, mutta en ikinä jaksa. No niin. Eli nyt tervetuloa Elektroniikka TV:n suoran lähetyksen pariin ja tänään nyt sitten jatketaan tätä mafiapeliä, jossa viimeksi pelattiin aika jännällä tavalla tätä näin, nimittäin silloin netti oli niin huonossa kunnossa, että en pystynyt lähettämään suorana, mutta koska halusin sinä päivänä kuitenkin pelata, niin tallensin sen nauhalle sen pelailun ja sitten myöhemmin näytin sen niin, että mukamas pelaisin suorana. Ainoa vaan, että silloin ei ollut ketään katsomassa. Ai ai. Se on vaan mahtavaa, että niistä on semmoisia apua. Mut niin, tosiaan silloin tapahtui niin, että näytin sen sitten myöhemmin suorana sen jutun ja esitin pelaavani sitä, mutta silloin ei ollut kukaan katsomassa, joten siitä ei ollut mitään erityisempää hyötyä. Mut sitten tarkoitus oli näyttää uusintana se niin, että minä näytän ensin sen uusinnan, jossa minä esitän pelaavani sitä ja sitten alkuperäisen, jossa on ihan eri puhe. Mutta ikinä sitä ei tullut näytettyä edes uusintana. Mutta no, eipä se mitään. Eipä se mitään. Yritetään nyt ensimmäistä kertaa jatkaa tätä suorana tätä peliä. Sitten viime vuoden. Kyllä. Näin on. Juu. Ja jos onnistutaan, niin sitten hyvä. Jos ei, niin sitten ei voi mitään. Jos tämä kaatuu, niin sitten kaatuu. Nimittäin netissä ei edelleenkään ole kehumista, se on edelleen sen takia laatuasetukset on vähän laitettu toisenlaisiksi ja sitten, tai mitä mikälien asetus tuo nyt onkaan, ja tuolla edelleen näyttää noita kahta valoa, pitäisi edelleenkin siitä soittaa jonnekin, mutta kun ei ikinä sitäkään tule tehtyä, ja mitään ei tule ikinä tehtyä, kun kaikki vaan ja sitten jos joku ihmettelee minun paitaa, niin minulla on pitkästä aikaa valkoinen paita. Sitä ei olekaan nähty hetkeen, niin se on sen takia, että remontti on vähän edelleen kesken ja ainoita paitoja, mitä tällä hetkellä voi käyttää. Ei välttämättä kaikista parhaimpia, mutta ihan hyvä paita kuitenkin. Mutta ehkä ensi viikolla pääsee taas normaalimmaksi hinkiasian suhteen. Ja minä en tiedä, miksi minä sitäkään täällä edes kerron, mutta jostain syystä minä nyt päätin senkin kertoa täällä näin. Ja sitten vielä, eiku hetkinen, apua. Jähän minä nyt täällä oikein duulaan taas. Noin. Tämä kameraongelma minun pitää tehdä kans jonain päivänä kuntoon, kun jostain syystä on tullut tehtyä jossain vaiheessa monta kameraa, niin
tää on mennyt nyt tämä OBS vähän sekaisin näistä näin ja aina pitää laittaa uudelleen kamera ja välillä kun se on käytössä jossain toisella, niin sitten tapahtuu joku tämmönen, että se ei sitten tunnistakaan enää samaa, vaan on olemassa kakkosia ja ykkösiä ja videokaappauslaite kakkonen ja ykkönen ja kolmonen ja vaikka kuinka monta osa ei toimi ja osa toimii. Pitäisi poistaa ne turhat kaikista niin sitten ja säilyttää vaan se yksi, niin sitten se olisi hyvä taas ehkä, mutta senkin minä tiedän jossain vaiheessa. Ja nyt minä olen taas Catman Johnina täällä näin, tai jonain muuna Johnina. Ja se lähetys, missä viimeksi olimme ja pelasimme tätä nauhoitettuna, niin huomasimme, että olemme ihan viime metreillä. Viimeinen tehtävä käsillä. Nyt kun sen saisi tehtyä, niin tämä peli olisi kokonaan pelattu. Huhhuh. Surprise! Melkein onnistui, tai siis pääsin aika pitkälle viimeksi jo, mutta sitten kaikki meni lopulta ihan pieleen. Ai ai. Oi hemmetti, apua. Joo, näin teen. Apua! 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 No nyt ei mene yhtään yhtä hyvin viimeksi siinä nauhoitetussa lähetyksessä. Sitä paitsi apua, miksi minun energia on noin vähissä. Apua! Apua! No niin. Tässä tullaankin olemaan todella pitkään tässä tehtävässä, mutta minä aion saada tämän läpi, kun minä olen kerran aloittanut tämän joskus. Kyllä se on ihme, jos minä en saa tätä läpi. Vaikka sitten väkisin vähän niin kuin väkisin. Apua, puhelin soi! Niin, Mikko. Joo. Sillä. Joo. Moi. No. Vaikka näin. Joo. Että kuka soitti? Se oli tuo K-kauppias, joka minulle soitti, kun me emme nykyisin oikein, tai siis, no, minähän se eniten nyt kävisin kaupassa tähän vuoden aikaan, kun Pörpäsillan ei oikein pysty, niin mutta kun minuakaan ei haluta millään mennä sinne tänä aikana, niin toisinaan vastaan. Ei oikein halua mennä sinne, niin on tilattu kotiin tuotavaksi ja ne aina ilmoittaa. Viime viikolla minä muistan, kun oli rippauskerhoa ja tuskailin sen kanssa, kun ei vaan millään. Ei ole vessaa eikä kauppa. Hetkinen, tuollakin on yksi mies. Asekourassa apua. Niin ei ollut vessaa eikä ollut kauppias ei toimittanut niitä ajoissa niitä, niin ja siellä luki, että toimitettu. Vaikka ei ainakaan meillä ollut toimitettu ja kaikkea, mutta tänään puhelu tuli aika moisen ajoissa. Show us what you could do without a heater.
yourself. Eikö tämä ovi aukea? Ei aukea. Hetkinen, mistä sinä tulit? Apua! No niin, äläpäs nyt nyrkkeile minun kanssani kuitenkaan. Ei! Apua! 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 Kohta pitää varmaan laittaa hetkinen, kun ne soittaa ovikelloa. Ilmoittivat, että lähtivät hakemaan, tai siis tuomaan ruokia. Niin, nyt täältä on varmastikin kaikki tuota pois hoideltu päiviltä. Huhhuh. Kohta päästiin vähän rauhallisemmille vesille, niin voi tuota laittaa vaikka hetkisen pyörimään siksi aikaa. Tai itse asiassa pitää laittaa varmaan jo hetkiksi nyt se. Tai ei kun, ai niin, se ei ole helppoa laittaa pyörimään. Apua! No mutta kuitenkin laitetaan se hetkeksi aikaa, nimittäin tuota pitää käydä ilmoittamassa äidillekin, että ruuat tulevat. Ai ai. Yllättävä muutos tapahtui. No, olin aivan varma, että tällä kertaa ne tulisi vasta myöhemmin myöskin, mutta tuota ei. Tietenkin siinä kävi niin, niin kuin minä myös ajattelin, että varmaan tällä hetkellä ne tulee tuota justiinsa tähän aikaan. Mitä? Ei täällä mitään tapahdu. Se hetkinen vaan on sen takia, kun pitää painaa äkkiä tuolta Windows-napista, niin, tai jostain muusta napista, että pääsee tänne toiseen ikkunaan. Mutta siis hetkinen tulee sen takia, kun ihan kohta tulee ostokset. Thank you.
No niin, se jäi, jotain sinne päin. Tämä jatkuu nytten. Ostokset tosiaan tulivat ja nyt ne on lastattu jääkaappiinkin ja nyt tätä voisi sitten jatkaa. Olipa se yllättävä homma tämäkin, mutta tuota, ei se mitään, hauska juttu, että tapahtui. Ja itse asiassa tuli sieltä jotain hirvittävän herkullista, jota tekisi mieli ruveta heti syömään tässä näin. Apua, miksi minä tuosta painoin? Huh. Tämä on joku hieno museo, jossa tehdään kaiken näköistä nyt sitten näille tekijänoikeustyypeille täällä. Mikä sovisi oli auki? Vai oliko se vaan, että pystyy menemään? Ei näitä pystynyt itse avaamaan. Ainakaan vielä tässä vaiheessa. Täälläkin kyllä myöhemmin pitää mennä tuonne noin, mutta tuota. Joo, kyllä se oli niin, että tänne vaan piti mennä tänne. Voi voi. Niin, siihen se jäi. Yäk. Kuka nyt taas? Ja missä? Apua. Kuka tuon teki? Miksi minä näe ketään missään? Apua. Ai tuolla, voi hemmetti. No niin. Nyt pakko käyttää tätä huijausta ja täyttää energiansa. Muuten ei selvitä ikinä. Siinä on hieno patsas. Tai en minä tiedä onko se hieno, mutta patsas se nyt ainakin on. Tuon näköinen oli tuossa. Ja onko sitten täällä taas odottamassa ja oli joku muistaakseni tai sitten ei, jos ne on jo tulleet aikaisemmin tuonne. Ei kun on tuolla. Tuolla on yksi tyyppi. No se oli tällä kertaa yllättävän helposti kanssa. Noin. Ai kun kolme henkilöä täällä näin on odottamassa. Olipas nyt taas, niiltäkin loppui. Ammukset. Ja sitten jännä, että ne vielä liikehtii vähän sen. Vielä ruumiinakin. Pakko se on kai kerran juosta tännekin vähän, että oliko täällä mitään. Ei täällä ole mitään. Paitsi ikkunasta maisemat ulos. Tää on hauska, kun tässä pääsee tässä vaiheessa peliä vielä rakennuksiin sisällekin. Myöhemmässä vaiheessa ei enää pääse. My God, what the hell happened here? Hän katseli väärään suuntaan.
ainakin hetken katseli. Mafia on tämä näin. Niin joo, niin nyt tässä on se tietenkin, ettei pysty enää käyttämään tätä mihinkään, tai pystyy, mutta se ei hyödytä mitään tätä huijautta, on turha käyttää, ja seuraavaksi terveyttä saa jostakin tuolta ylhäältä, mutta ensin pitäisi mennä sinne ylös rohkeasti, ja voi voi. Tässä on ne, alkaa ne pahimmat osuudet. Joihin viimeksi juuri sitten kaikki päättyi. Ei kun ei vielä, kun tässä näytti vielä tämä välivideokin apua. Ai. Taisi kaikki tulla tänne alas, niin pystyisi tuota helposti hoitamaan kaikki, mutta kun ei ne tule. Tulkaa tänne. Ei kun tulkaa tänne. En minä halua teidän luokse, vaan tulkaa te tänne. Tulkaa nytte. Eikö se olisi paljon yksinkertaisempaa, kun te vaan tulisitte tänne? Tai jos ei muuta, niin ainakin ammutte turhaan ja sitten menetätte kaikki ammuksenne. Se on yksi asia tietenkin, mikä voi myös tapahtua. Sitten niistä pääsee paljon vähemmälle, ehkä. Minulla on nämä keinot. Kukahan se kaikki keinot keksii? Hotdogki, hotdogki. Näköjään tuolle oli käynyt se, mitä minä sanoin, että se ei pystynyt enää ammuskelemaan. Hihi. No niin, justiisa.
Minä arvasin, että tässä käy huonosti, kun täällä on kaikki noin huonosti. Ja sitten se on vielä tyhmä, että vielä pitää kaikki aloittaa tästä alusta. Voi harmi. Juuri täältä alkukohdasta. Missä ei saaneet pistää silleen, että se alkaa siitä välivideosta. En tykkää tästä nyt yhtään taas. Tämä ei ikinä tule onnistumaan minulta. Näin ehkä joskus. Voi olla, mutta vasta monen vuoden päästä. Eikä kun monen kuukauden, monen viikon. Perhana. Hemmet. Aina pitää palata tänne alkuun takaisin ja... No, ehkä tästä alusta nyt selvittiin paremmin, niin ehkä sitten. Tai sitten ei. Oho, patsaalta putosi päälle. Ja täälläkin oli kaksi tyyppiä odottamassa nyt tällä kertaa. Mutta muuten sentään... Selvittiin paremmin tähän kohtaan, kyllä, ehdottomasti. Minä unohdin, äsken juuri ajattelin, että muistanpa tuon räjähdyksen tapahtuvan, mutta tuota enpä tällä kertaa muistanutkaan sitä niin. Sen sijaan nyt voi käyttää tämän kortin ja noin. No nyt on hyvä. Tai ainakin vähän parempi lähteä tuonne jatkamaan taas. No niin, oikein hyvä. Kyllä tästä vielä hyvää tulee sittenkin ehkä kuitenkin. Onko täällä vielä joku vai onko se tyyppi, joka täällä jossain vaiheessa oli niin tullut pois täältä? Ei täällä ketään ole. Selvä. Sitten täysin uudet yritykset mennä tänne näin. Ei kun ai niin, taas minä unohdin, että tässä on vieläkin tuo homma. Ensin, että tänne tuli toi yksi. Paitsi, että sitten mitenkä minä mukasin tämän nyt ihan näin hassusti. Että jäin tuohon vaan seisottelemaan. Voi hemmetti. Oho, nyt kaatui koko tuommoinen patsas ja...
lähti hienosti vielä noita portaita alas tulemaan. No niin, voi. Nyt minä oikeasti. Ei. Ei. Nyt meni pieleen kaikki. Taas uudelleen ja pitää aloittaa. Voi kamala. Nyt minä en enää yritäkään piileskellä taas vaihteeksi. Nyt yritetään taas täysin uutta taktiikkaa. Sen kun vaan juostaan täysin näin. Ei sekään ole kovin hyvä idea varmaankaan, mutta tuota ainakin sitä voi yrittää. Noin. Uusi taktiikka. Oi hemmetti, ja tämäkin oli heti tällä kertaa odottamassa. Mitä hemmettiä taas tapahtui? Voi hemmetti, taas tapahtui. Nyt aika hyvin tuokin tekniikka tehosi. Nyt yritetään uudelleen. No niin, no se ei tehonnu yhtä hyvin. Koska täällä takana on tämä yksi, jonka minä unohdan aina koko ajan. Hyvä on, mennään ensin tuonne ja hyvä on, mennään tänne seuraavaan huoneeseen sitten vähän hitaammin. Kun äskenkin se tyyppi, joka täällä oli, oli odottamassa heti ovella.
Noin. Ja noin. Ja tällä kertaa tuo osuus meni paremmin, en jäänyt seisoskelemaan. Ja kerran täällä näin tosiaan sen yhden energiakaapin, niin jos sen luokse edes pääsis, niin olisi hyvä. En toki tiedä kuinka kauan tämä siitä jatkuu, mutta jonkin aikaa ainakin.
My God, what happened? Yksi hentää aikaisemmin yritti tulla edes perään. Tulkaa nyt muutkin sieltä. Tai sitten älkää tulko, mutta... Oi hemmetti, nyt tämä menee kyllä taas kertaalleen pieleen, jos minä tuonne menen enää yhtään kertaa. Eikö täältä mistään saa yhtään mitään syötävää tai juotavaa tai jotain muuta lääkettä, apua, minä haluan lääkettä. Antakaa minulle lääkettä, minä haluan selvitä tästä näin, minä en halua enää yrittää uudelleen. Minä haluan lääkettä. Antakaa minulle lääkettä. No joku oli kuitenkin juossut tuohon ala-aulaankin jännästi, mutta tuota... Sen lisäksi täällä joku ampuikin. No nyt sekin tyyppi taitaa... olla tuolla. Ai ai. No huh, siitäkin selvittiin. Ai ai, apua, huh. Mutta huonolta näyttää kyllä nyt tilanne. Energia on noin vähän ja tuolla on vieläkin ihmisiä. Voi hemmetti. Kamalaa. Toi yksi ei tiedä minne päin mennä, se pyörii tuolla vaan. Mitä sinä siellä pyörit? Kuole tai lopeta pyöriminen, saatana. Hyh.
Se on nyt tullut hulluksi toi yksi tyyppi tuolla. No nyt sekin kaatui lattialle. Ja patsaat rupesivat pomppimaan erikoisella tavalla. Pomppivia patsaita, mitä tämä on? Tämä taitaa olla riivattu paikka. Väsyttämistekniikka toimi tässä näin näköjään. Kaikki menettivät ammuksensa. Minä en yhtään muista, että onko täällä enää yhtään ketään. Ja jos on, niin missä kohdassa ja olisiko kaikki, mitkä minä viimeksi sain silloin noniin nauhoitetussa lähetyksessä. Tässä, mutta ei ollut kaikki tässä, kun tuolla on vielä yksi. Toisaalta jos täältä pitkän matkan päästä yrittää, niin joskus se onnistuu. Se taisi onnistua. Mutta kun vieläkään ei ole löydetty sitä yhtä energiajuttua. Se olisi tuolla toisessa huoneessa, mutta kun sieltäkin tuli heti vastaan lisää tyyppejä. Nyt on paha tilanne. Minä olen aivan varma, että minä epäonnistun, jos minä menen tuonne. Niin. Tai sitten aikaisemminkin epäonnistuu, koska jossain tuolla on vielä joku voi saa. No niin. Minähän sanoin. Ei. Miksei tässä ole vielä keksitty tallentamista? Kertokaa minulle se, vai olisiko joku muu keino tallentaa, että mä näin apua. Minä tulen hulluksi. Minä en kestä. Minä en halua, mutta silti minä haluan apua. Sitä paitsi osa lähetyksestä meni hetkiseen, niin tätä sen takia pitäisi jatkaa, mutta tuota, samaan aikaan kello tulee 6, jolloin ei pitäisi enää jatkaa. En tiedä. Pidetään pieni syömis- ja miettimistauko tässä näin. Nimittäin täällä on niin herkullista juttua, kun me yhtäkkiä tänään tai kaupassa olimme ja selailimme, niin tuota sattumalta vastaan käveli siellä verkkokaupassa laskiaispullo. On tässä tallentamisia, mutta tämä peli päättää itse, että missä kohdassa ne tallennukset on. Se tässä on tyhmää. Se on sijoittanut sen tuonne niin alkuun. Tehtävän alkuun, vaikka tuossa on välivideo, jossa voisi hyvin tallentaa. Niin vastaan käveli laskiaispulla pitkästä aikaa, niin nyt syömme välissä laskiaispullaa. Ai ai. Hetkinen. Pakko tsekata yksi asia täältä netistä, jota mä en ole ennen etsinytkään.
Syö. Onpas hyvä. Tai en tiedä. Vähän ehkä kuivaa, mutta tuota... Muuten kyllä ihan hyvä. 5/5 kuitenkin. Annan arvosanaksi. Koska kyllä tämä enimmäkseen on 5/5. Ai niin, nyt en minä muista, mitä tämä olisi kaivannut seurauksensa. Tämä olisi kaivannut lattea seurauksensa. Kyllä se kokonaisuutena oli hyvä. Ehkä hillossakin olisi voinut olla parempaa, mistä ehkä lasken arvosanaa hieman. Se on sittenkin 4/5. Jotenkin tuossa oli joku outo. Tai sitten se oli sen takia, että se oli jo ollut jonkin aikaa tuossa pöydällä. Viitsinkö minä vielä testata tätä kerran tänään? Kyllä minä testaan tätä vielä yhden kerran tänään, mutta sitten se on siinä. Sitten se on siinä. Jos ei onnistu, niin sitten pitää yrittää seuraavalla kerralla taas, tai sitten hypätä yli niin kuin minulla on ollut tapana ja latata netistä joku valmis tallennus. Niinhän minä usein olen tehnyt tässä muutamien tehtävien kanssa. Tiedetään, se on ollut huijaamista, mutta kuitenkin. Tai sitten minä teen niin, niin kuin minä olen joskus tehnyt, että minä pelaan tämän loppuun ihan itsekseni tämän tehtävän ja joskus enkä tee siitä ollenkaan lähetystä siitä osuudesta. Ja jatkan vasta sitten, kun olemme uudessa tehtävässä tai uudessa kohdassa. Niin, noin muut osaa tehdä noita hienoja liikkeitä. Toki tämäkin osaisi, mutta en minä kuitenkaan ole harjoitellut tommosia temppuja. Jotain tämmösiä tämäkin osaisi tehdä. Ai niin, tää osaa hypätäkin jostain napista painamalla näköjä. En kyllä nyt enää muista, että mistä. Oh.
Niin, minähän sanoin, että tämä onnistuu nytten taas, kun joku... Nyt minä en, ei. Tämä jää seuraavaan kertaan. Kyllä tämä silti jää vielä seuraavaan kertaan. Sovitaan nyt näin. Silloin minä yritän paneutua tähän kunnolla ja tuota... ehkä kauppa-asiakin tulee hoidettua jo aikaisemmin, niin ei tule keskeytyksiäkään, ja, koska se vähän sekoitti minua. Täytyy myöntää. Joten tämä oli tässä tällä kertaa. Näemme huomenna toisen pelin merkeissä ja ehkä ennen sitä voisi näyttää mahdollisesti yhden jännän reissun taas jonnekin. Tehdään niin. Eli huomiseen.